Digialta irtisanotut luottavat työnsaantiin. Autoilijoiden suojatiekäytös huolestuttaa poliisia. Suosittu kasvimyrkky arveluttaa puutarhaihmisiä. Hyvää iltaa. Nokian alihankkija Digia sulkee Lappeenrannan toimipaikkansa syyskuun lopussa. Työt loppuvat vähitellen yli 80 työntekijältä. Yhtiön mukaan irtisanomisten syy on vähentynyt älypuhelinratkaisujen kysyntä. Muualla Digiassa on vähän paikkoja tarjolla Lappeenrannan erikoisosaajille, mutta hyvässä lykyssä vapautuva työvoima vetää uusia yrityksiä kaupunkiin. Me ollaan käyty viimeisten viikkojen aikana kuulemassa erilaisia yrityksiä, mitä ei ole täällä ennen tavattu. Ja niillä on semmoista toivoa, että jos ne sais tänne varattua muutamia kavereita, niin ne voisivat jopa toimistonkin perustaa tänne. Ja tämän seudun yritykset ovat olleet myös kiinnostuneita teistä. Joo, sanotaanko näin, että silloin kun Digia ilmoitti tämän ensimmäisen pörssitiedotteen, että mahdollisesti Lappeenrannalta sulkeutuu, niin kyllä siellä sen verran tietoa lähti kulkemaan eteenpäin, että hei, sieltä löytyisi teidänkin yritykselle mahdollisesti lisää voimavaroja. Jotkut ovat jo löytäneet työpaikan. Kyllä. Se on hieno asia, että jotkut pääsee jatkamaan eteenpäin. Mä uskon, että kyllä näille kavereille töitä riittää.